Moi! Tänään puhumme Kalevaalasta ja sen merkityksestä kulttuurin ja yhteiskunnan, mutta aluksi haluaisin kertoa vähän ajasta, milloin Kalevala kirjoitettiin. Mitä tapahtui Suomessa 1800-luvulla? Suomi oli osa Ruotsia noin 600-700 vuotta ja Suomen sodan jälkeen vuonna 1809 Suomi tuli osaksi Venäjän valtakuntaa. Silloin alkoi Suomen autonomian aika. Se tarkoitti siitä, että Suomella oli oma hallinto, uskonto, talous, mutta Venäjän keisari oli maan johtaja. Myöskin 1800-luvulla Euroopassa ja Suomessa levisi kansallisromantiikka. Se oli ajatus, joka arvosti omaa maata, kieltä ja perinteitä. Se näkyi tieteessä ja taiteessa. Tässä on 3 tärkeää käsitettä. Turun romantiikka, lauantai-seura ja suomalaiskirjallisuuden seura. Turun romantiikka oli 1800-luvun alussa Turussa syntynyt liike. Se herätti kansallistunnetta ja auttoi kehittämään suomenkielistä kulttuuria. Lauantai-seura oli opettajan ja opiskelijoiden seura, joka perustettiin vuonna 1830. He puhuvat kirjallisuudesta ja filosofiasta ja halusivat luoda kansallista Suomea. Ja viimeinen, suomalaisen kirjallisuuden seura. Perustettiin suojelemaan ja tutkimaan suomen kieltä, kulttuuria ja perinteitä, ja se toimi vielä tänäänkin. Se tarkoittaa siitä, että se toimi noin 200 vuotta. Se myös auttoi julkaisemaan Kalevalan ensimmäinen versio. Mutta tässä voisi syntyä kysymys, mikä Kalevala on? Ja mä vastaan, että Kalevala on Suomen kansallisepos, eli kansan suuri tarina. Se on vaikuttanut paljon Suomen kulttuurin ja identiteettiin. Kalevala vaikutti myös suomen kielen kehitykseen. Elias Lönnrot kirjoitti Kalevala. Hän matkusti eri alueilla ja keräsi vanhoja runoja Karjalasta. Hän yhdisti ja järjesti niitä. Ensimmäinen Kalevala ilmestyi vuonna 1835. Lönnrot vaikutti paljon suomen kielen ja kulttuurin. Hän keksi myös uusia sanoja, jotka käytämme vieläkin. Nämä sanat voivat olla kirjallisuuden, yksikö, monika, tasavalta, itsenäisyys esimerkiksi. Emme puhu tänään paljon Kalevalan sisällöstä, koska aiheemme on toinen, mutta haluaisin kertoa vähän tarinan juonnesta. Tarina alkaa maailman synnystä ja siitä se kertoo päähenkilöiden sekailusta. Mun mielestäni se on tärkeää tietää heidän nimet, koska he ovat osa suomalaista kulttuuria. Kalevalan hahmoja ovat Louhi, Seppo Ilmarinen, Lemminkainen, Väinämöinen, Aino, Sampo, Ilmatar ja muut. Mutta tänään me puhumme heistä. Nyt aloitamme aihe Kalevala taiteessa. Tässä myös puhumme kirjallisuudesta ja elokuvasta. Ensimmäinen taiteilija on Akseli Kallen-Kallela. Monet suomalaiset tuntevat hänet ja hänen Kalevalan maalauksensa. Tässä on teos Aino ja se oli ensimmäinen suuri Kalevala-aiheinen maalaus Suomessa. Maalaus kertoo tarinaa, jossa vanha Väinämöinen koosi nuorta Ainoa. Aino ei halua mennä naimisiin ja hän hukkautuu veteen. Kuvassa näkyy 3 hetkeä. Aino pakenee, Aino juoksee ja Aino vedeneito. Toinen maalaus on Sammon puolustus. Siinä Väinämöinen ja hänen miehensä puolustavat Sampoa Louhen joukkoja vastaan. Väinämöisellä on pitkä valkoiset hiukset ja Louhi on lintumuotoinen olento. Lemminkaisen äiti on maalaus, jossa Lemminkainen kuolee ja hänen äitinsä kokoaa hänen ruumiinsa palaset. Maalauksen tärkeä teema on äidin rakkaus. Kallen-Kallelan maalaus Väinämöisen lähtö näyttää, kun Väinämöinen lähtee pois Kalevalasta ja se tarkoittaa sitä, että kristinuskon tulee Suomeen. Pekka Halonen oli myös taiteilija. Hän ei ole yhtä
kuuluisia kuin Kalevala, mutta hän maalasi myös Kalevala-aiheita. Vasemmalla on Lemmenkaisen Tulosaaren ja oikealla on Väinämöisen soitto. Ja viimeinen taiteilija, josta haluan puhua, on Väinö Bomstedt. Vasemmalla Samon Tonta ja oikealla on Malos Samon Ryöstä. Ja seuraavaksi siirtymme taiteesta kirjallisuuteen. Vuonna 1939 Raul Roene ja Arne Nopsanen tekevät ensimmäinen Kalevalan perustavan sarjakuvan. Myöhemmin Christian Huittula teki Kalevalan albumin, joka on käännetty monelle kielelle, myös venäjäksi, englanniksi, ranskaksi, ruotsiksi ja muille kielelle. Ja sitten Joonsson sarjakuvaseura julkaisi sarjakuva-albumin, jossa oli 18 piirtäjää. Sekin perustui Kalevalaan. 2000-luvulla Sami Mäkkönen teki sarjakuvan Kalevala. Tarina ei ole aivan sama kuin alkuperäinen, mutta hyvin samanlainen. Ja mun mielestäni voidaan kutsua Kalevalan dark-versioksi. Ja nyt puhutaan vähän musiikista, koska Kalevala myös vaikutti musiikin paljon. Tässä on 3 kuuluisia säveltäjää, joihin Kalevala vaikutti. Tässä on Philip von Schnatz, Robert Kajanus ja Jan Sibelius. Kalevala vaikutti myös metalliyhteisön Amorphis, joka on hyvin tunnettu Suomen ja heillä on paljon konsertteja nykyaikana erilaisissa kaupungissa Suomessa. Myös Kingston Wall julkaisi albumi Trilogy Kalevala vuonna 1994. Kuvassa on Viola Uottila, suomalainen musiikko, joka soitti kanteleta. Se on perinteinen Kalevalan soittin. Ja seuraavaksi puhumme elokuvista. Ensin pitää kuitenkin sanoa vähän politiikasta, koska tämä on meidän osa historiasta. Kylmän sodan aikana Suomella ja Neuvostoliitolla oli hyvät suhteet. Heillä oli sopimuksia kaupasta ja yhteistyöstä. Ja vuonna 1959 Suomi ja Neuvostoliitto tekevät yhdessä elokuvan nimeltä Sampo. Jotkut pitävät sitä hyvänä, jotkut tylsänä. Jokainen voi päätä itse. Siinä oli Kalevalan merkitys Suomen kulttuurissa ja taiteessa. Ja nyt puhutaan vähän merkityksestä maailmassa. Kalevala ei ole kovin tunnettu maailmalla, mutta se vaikutti yhteen kuuluiseen teokseen. Tämä on The Lord of the Rings. Mä uskon, että kaikki tietävät tämän kirjan, mutta miten Kalevala liittyy siihen? Kalevala ja suomen kieli vaikuttavat kirjailija Tolkieniin. Hän opiskeli suomea ja käytti siitä maalina haltijakielelle. Hän sai myös ideoita hahmoihin Kalevalasta. Tässä oli Kalevala taiteessa ja nyt siirrymme Kalevalan kaupungissa ja arjessa. Mä puhun Helsingistä, Suomen pääkaupungista, jossa on paljon asioita, jotka liittyvät Kalevalan. Ja aloitetaan tästä rakennuksesta. Tämä on Pohjolan toimitalo, joka on Helsingin keskustassa Aleksanterin kadulla. Pohjola on Kalevalan tarinoissa ja pohjoinen maa, jota johtaa louhi. Rakennuksessa on paljon koristeita ja patseita, jotka liittyvät Kalevalan. Esimerkiksi peikot näyttävät siitä, kuin ne olisivat tulleet kirjasta. Aleksanterin kadun lahdella on Ilmarinen ja Väinämöinen veistokset. Ne kuvavat 2 tärkeää Kalevalan sankaria. Vasemmalla on Ilmarinen ja oikealla on Väinämöinen. Sibeliuksen puistossa on veistos, Ilmatar ja Sotka. Se kertoo maailman synnystä. Matkustetaan Helsingistä Espooseen. Siellä on alue nimeltä Tapiola. Nimi tuli metsän jumalasta Tapiosta, joka on myös Kalevalasta. Tapiolassa on kauppakeskus Aino ja sen nimi tulee Kalevalan hahmosta.
Ja vielä yksi paikka, josta haluaisin puhua, on Ilmatar Areena, joka sijaitsee Martinkylässä, myöskin Espoossa. Ilmatar on suomalaisessa mytologiassa taivaan ja ilman neito. Monet yritykset ja kaupat käyttävät Kalevala nimiä, esimerkiksi vakuutusyhtiö Ilmarinen ja Kalevala Koru. Miksi? Koska Kalevala on osa suomalaista identiteettiä. Se kertoo, olemme suomalaisia. Tämä on meidän kulttuurimme ja perintömme. Haluan myös näyttää viinimainokset ja postimerkkejä, joissa on Kalevala-aiheita. Ja lopuksi haluaisin kertoa, miten te voitte tutustua Kalevalan itse. Kalevala on kannettu yli 60 kielelle. Se tarkoittaa sitä, että te voitte tutustua sen omalla kielellä. Ja myös jos te opiskelette suomen kieli ja haluaisitte lukea Kalevala suomen kielellä, te voitte käyttää selkokielikirjat. Lapset voivat lukea Korjan Kalevala. Se on lasten versio, joka auttaa ymmärtämään suomalaisia kulttuuria. Suomessa on paljon erilaisia museoita. Esimerkiksi Uusimaassa on Kallenkallela-museo ja Ateneum. Esimerkiksi Ateneumissa on pysyvä näytelty, sen nimi on Ajan kysymys, jossa on paljon Kalevalan maalauksia. Kansallismuseossa on myöskin paljon Kalevalan maalauksia. Valitettavasti museo ei ole nyt auki, mutta kun se avataan, suosittelen käymään siellä. Tässä minä lopetan kertomukseni. Kiitos paljon, että katsoitte loppuun asti.